Mitä me ollaan menossa tekemään? Me ollaan menossa Pariisiin kuvaa William Fit Coral, ei vitus. Ei vitus, tänään come on. 30. päivä marraskuuta. Ja mä en oo vielä miljonääri. Soon I will be. Meillä on Nikke. Täällä, tänään. Meillä on Moona. Skrits. Meillä on rakastavaiset. Ville. Zoomaks tää? Joo, zoomaa. Mikä meininki? Joo, tässä on Osmonautti. Tervetuloa uuden videon pariin. How do you say I like you in Paris? In Paris? Hey, are you in France? In France, sorry, my bad. Chien Paris. Chien Paris. Chien Paris. In Finland we don't have Skodas. How is that? Me kuullaan biisi nyt ekaa kertaa ja me ollaan tämmöisessä paikassa ku joku suvela. Me kuultiin nyt ekaa kertaa toi biisi. Mitä mieltä olette? Se oli vitun kova. Come on. Me tehdään leffa tästä. Leffa. Sairas. Mä oon vähän isompi kuin on, eikö se oo? Häh? Mä oon isompi kuin on. Älä kerro kahteihin, niin meidän vuotta. Jos mä kerron kaiken, musta on luoda kuolla. Ei ikin pro, mä oon vielä lupa kuolla. Älä kerro kahteihin, kun saatiin. Mitä pitää muuttaa? Ei, toi on joku muija vaan, kenen se on. Tavannut tässä. Onko se on kuin Tinder-muija? Joo, kuulemma. Kuulemma joku Tinder-muija. Mutta sanon niinku, että kyllä se herättää huomioon noita kaikki. Vitusti. Joo. Jokainen sille, vittu me ollaan tänään litsa. Siinä sinne ihan kaikki. Kukaan meistä ei ole Jasmin. Ei. Kyllä sä tietäisit, että jos joku meistä olisi Jasmin. Ei. Jep. Toinen mimmi taas poisti mun snapit, mut ei sillä väli. Toilo plouma pane äkki, usko hyvä karma, en halua kuolla käteen. Mä näsin jonkun toisen kaamin. Lipsykkaa vaan tänään näitä kohdin kestää, ei vittu. Okei, kerro mikä mielipide Moncleerista. No, ei mikään. Ei mikään. Ei oo kummonen. Ei oo kummonen. Hei, toi on ihan vitun hieno. Mä haluan, että toi pitäis sit kiinni. Mulla on nyt ihan liian iso takki ääteen. Me ei saada palvelua tän hintaisessa liikkeessä. Älä. Mä oon ostamassa 2,5 kiloa takki tästä. Niin. Se milti odottaa sisään. Saat sen kiinni. No mä koitan, mutta... Mites näistä näin vitun hankomien missuvihaista tai missu kehistä? No sit, aah. Sinä haluat vetää. Ja vetäänkö nyt? Bebkäkki! Siis ota vaan, me tarvitaan sulle vaan itse kun haittaa. Toinen mimmi taas poisti mun snapist, mut ei sillä väli. Toinen ändes mun näkki, miten kuulee. Mä näsin jonkun toisen kaunin.
kuulostaa kimalta. Katso toiseen sivulle siitä. Legit. Mä otan sen silleen, että se mä oon tullut tästä keskosta. Mä oon ihan öis, mutta tää kimaltelee ihan p***aks tää takki. Käyn vähän enemmän tänne päin. Ei sit mitään. Minä vaan mukaan muille. Mä kiinni sun mimmi makataan muille. Mä heitän sitä pasasin mukaan muille. Tää kiinko hinteet takas kaduille. Jengilläkin staaraa tää. Tässä näitä en oo hyvinkä. Kalimerkin vaatteita. Hake sidi väliin marpeja. Joo, sit kaikki. Sitten tulee kivaa fotoleisheriin. Toivotaan, että se rafla on hyvä. Jep. Tää rankkaa ja lähtee vaan tälleen teiltä vastaan tulevien kanssa. Onks se ikkuna auki? Pistä se valo päällä. Katso luukkuu. Hei, koitetaan ois tulla. Se rikki polttamisessa polttaa ihmisiä, niin laitaa auto perimässä vahingossa. Mitä oot sanonut? Joo, joo. Eikä sanonut? Joo, korolla ollaan roskaa. Niin Ville, herään nyt. Mäkään suokin pystyn jukuttaa. Vai bluffasit sä meitä vaan? Siis mä vähän vaan trollasin teitä. Niin. Sä oot yks troll koko jätä. Tiedätkö, kun pienillä oli niitä nukkeja, meillä oli ne on vihreät pystyhiukset, sä oot semmonen. Vittuna sitä. Nep. Nispilän kauppaa vaan. Pärin. No ei. Sori kun mä tuun tässä tälleen. Ei mitään. Ketä me jumpataan? Se kuka tuo viimeisen ulkon. Vähän alemmas, vähän alemmas. Noin, noin, noin. Mä käsitän. Oi, oi, oi. Ei vittu. Kerroinen, missä me ollaan. Pariisissa. Eiku, joo, joo, joo. Yeah, we in Paris, man. Yeah, yeah, man. Come on, big things, big things. Tää on vittu herra, kun tää näkee tän lasin läpi. Mä näen sun silmät. Voit olla silleen paparazzi. Me piiloo niitä, me lähet tonne päin, sä seuraat sitä. Me silleen, että sä kävelet vaan tonne päin, Moona vähän niinku paparazzi. Mä rakastan oikeastaan. Mitä? Yritä lausua, bro. Luet sä silleen, mitä siinä on? Joo. Suomi. Kääntää Suomi. Mikä tää on? Ranska? Että onko tää Saksa. Missään ruokakauppa? Joo, joo, joo. Mitä sä oot kysyä? Mä kysyn tuolta, että onko tää missään ruokakauppa, kun me pitäis päästä kauppaan hakemaan vähän, tietysti snackseja. Mitä sä haet? Snackseja. Lue tosta, lue, älä koita ääntää. Sano excuse me, eikä. Mä oon pitänyt käydä. Eikö sano excuse me? Tää on jotain ihan normaalia. Ei, Ei, yeah, fuck. Fuck, well. Hey, I read on Snow's magazine. Excuse me. Can you read this? Get magazine. Yeah, just like that. Just like that? No. Just like that. Food. Yeah. Eat. Mä katson tähän näin, että oliko toi... Kysy se snappi. Snappi? Kysy siihen ruoka ja vesi. Ruoka ja vesi? Kysy ruoka ja vesi.
Mitä sinulla käy vesi? Tämä ei kuuluu. Oikeasti kun on kysynyt se snappi. Ok. Miten sinä olit? 427 vittu. 247. Ruoka. Hei, tiedätkö mitä? Soitetaan tälle Tokiopaniin. Legit. Selvitä missä on kioski. Mä annan sen. Où se trouve une épicerie ouverte 24h, 24 et 7 J7? Où se trouve une épicerie ouverte 24h, 24 et 7 J7? We need to... Yes. What? Yes. Yes. No. Yes. Oui? Yes. Oui? Okei, okay, vetääkö tämän joku käännöksen meille? Eikä uija, ei se ole kyllä joo. Joo. No niin, okei. Okay. Vitu kova. Laita siihen vitun kova. Laita vitun leija. Vitun leija. Laita lit. Ootko ikinä? Lopetan. Ei kysy, että oot säkin kattonut Simpsoneita? Jätän noista vitun. Kysy, onko sekin kuullut meitsistä? Toi on täydellinen TikTok. Niin olis, mut toi on vähän sillä... Hei, ota nyt sun kännykkä, kirjoita toi, mä kuvan. Tää näyttää siltä, että sulla olis silmälasit, kun tää Night Vision ottaa noin vituu. No, mulla on piilarit. No joo. Juu. Onko? Silmät on oikeesti edes sinistä. Mä oon siis on vihreä, mut mulla on piilarit. Mitä se? Ei oo. Mitä? Siis tästä tuli sulle TikTok, bro. Ai vihreä! Uhi vittu Eiffel! Toi on muuten ihan se... Emeli on täällä taas vittu. Onks ihan... toi muuten vittu sairaasta, jos kirjoittaa? Kello on 12 jo. Se menee kiinni aina joskus 11. Siis mä luulin, että siellä on niinku valot päällä sillä tyyli... No on tyyli... Aina kun tulee pimeä, täällä tulee valossa. No mun mielestä 6-11. Niin joo. Kuka? Ibe. No on se. Se on. Ai kuka on Ibe? Are you fucking kidding me? Mä kuulin, että Ibe. Mä ajattelin, kuka se on. Joo. No Ibe sun ois kyllä... En mä silti, mä en tiedä yhtäkään sen biisiä. Mitä? Se on vittu hyvä biisi, semmonen ku... Purppura drip. Just, onks te teemme fresh ihan? Ei vitus. Onks fresh ei jaksa jäädä tähän vitu. Ei jaksa fresh ihan vaan näistä. Laita, eikö älä laita blehoja päälle? Niin sitten sanon, että teillä on tämmöinenkin hieno täällä. On yks uusi kuin William. No vittu on, mitä helvettiä. Siis mä saan tosta vielä IG-kuva. On, täällä. Älä noura, älä päätä, älä vaikuta, just. Ei sitä biitti. Tää on ihan v***n sairas. Kävele vaan, meet se vaan. Siis, niin, siis sitä just. Ja silloin kun sä tiedät, sä muuten kaikki edes oikeassa ympäristössä kaikki on, tiedät sä. Ja minä sä olet? Tää näyttää, tossa pitäis olla ehkä joku valo tossa. Joku godoksi, mutta tää näyttää kyllä ihan leijalta. Night vision. Joo. Oi vittu. Tää zoomaa niinku ihan siihen partsille. Tää on ihan sairaan näköinen shotti. Niinku ero. Äijäs pitäis aloittaa niinku periaatteessa dokkari tässä vaiheessa jo. Legit. Dokkari incoming. Jep, tässä on ihan läppä, että on alusta lähtien niin matskuu. Meillä on matskuu, missä me ollaan puhuttu sillä lailla, että se niin kuin kaikki juttu läpi, mitä tulee tapahtuu. Tai sillä lailla, että mä oon joskus puhunut kameralla. No ei ihan vanha YouTube. Jep. Ja periaatteessa mä ajattelin, että se miettii, mitä haluaa tehdä. Ja sit kun tekee sillä tavalla, niin sit se pääsee sen pitkälle. Pitää vaan aina tehdä ihan p***sta. No ainoa vaan se, että mä en halua sainaa sellainen. Koska mä koen, että kaikki sanoo aina, pitää olla sellainen, että ei oo ketään independent artisti, joka menikin tälleen. Ennen kuin joku tulee. En mä tiedä, mitä se pitäisi tehdä silloin. Mä en tiedä. Joo. Mä vittu läppä kuulla. Joo, saa, mulla on niinku ihan tietysti saa 4 vuoden plan, mitä et sä mä tiiän, bro. Mä lähdin 2018 vuonna etsiä musavideospotteja, missä kuvaa. Ja siitä päivästä joka päivä mä oon vaan miettinyt lehdreilisesti niinku tolleen. Kirjoittanut kaikki juttuja, että sä ylläsit tolleen. Musta tuntuu tasan tarkkaan, että
minkä saa näyttää leijalle. En mä tiedä, mikä mä koen, että tosi iso juttu. Ottakaa kaikki vielä selfieä torninkaan. Kaikki selfieä torninkaan. Voidaan katsoa sen peilien ympärille. VHS näyttää öykyltä. Oikeesti. Kote on se herätysääni. Fuck 12. Kato silleen ihan vainois ympärille. Silleen kytät, kytät. Tässä on rekki yksi mina jäljellä. Ai pet. Eli siis nämä ostokset on semmi tommoset turistilaiset. Tämmöset niinku... Lullu! Niinku Moona nää äsken ihmis keksi. Mulla ei tullut mieleenkään, mä en mietin. Mulle tuli jotenkin mieleen, että on semmoinen hyvä fiilis. Sä näytät vähän tuolta roskapussilta. Mitä? Mitä on palaa? Mitä? Päätin, jos mä oh! Mitä sulla on? Mitä? Päätin, jos mä jään tänne. Testaa. En mä uskalla. Ota. En mä uskalla. En mä allerginen kaikelle. Vähän porukkaa. Linda. Vähän porukkaa. My god! Niklaksen! Tästä ei ollut lyhtää se vaipi, mitä mä kysyin. Ei kiitos.